jalkapallon ystävät, tänään on periaatteessa MM-kisat, MM-jalkapallo Etelä-Afrikassa siinä mielessä julistettu avatuksi, että on ilmestynyt loistava kokonaisvaltainen paketti MM-futis, jota Sanomia Veikkaajan tekemänä. Täällä on erittäin arvovaltainen joukko puhumassa jalkapallosta ja hieman ennakoimassa siitä, että miten MM-kisoissa tapahtuu, eli siellä mihin koko maailman fokus kääntyy. Minkälaista muutakin säpinää on, että yksi näistä tämmöisistä toimenpiteistä on myös Supporter Club Finland ja heidän toimitusjohtaja Jyri Nieminen, eli tänään on ilmeisesti tullut mukavia uutisia toimintaa ja updateaa hieman, missä muuten mennään. Joo, siis tällä hetkellä täytyy sanoa, että kauhean tyytyväinen tähän tilanteeseen, kun ollaan saatu Veikkaajalle tähän mukaan tähän liikeideaan, joka on kyllä sillä tavalla niin uusi, että ei tässä niin ihan pettymykset olla voitu välttyä tässä matkan varrella. Mutta täytyy olla sitkeä ja nyt tämä hyvä työ on huomattu. Ja me myydään faneja Suomesta tämmöisenä moduuleina maailman huippuseuroille. Ensin Eurooppaan ja nyt pilottivaiheessa sitten tuonne kisoihin Afrikkaan. Että oikein hyvä tilanne.